Morjesta Kurmeesta keittiöstä ja lähdetään katselemaan mitä täällä tapahtuu Kurmeessa keittiössä. Tätä me ei vielä varmaan tarvitakaan. Avasta on tämmönen pussukka, esipesty varhaisperuna. Lähdetään tällaisia nyt kutkusteleen tästä ensin. Tiputetaan ne perunat kaikki tonne lavuaariin. Ja mä teen sitten tähän näille perunoille sitten tässä pikkukattilassa, että mä kuorasen tänne lavuaariin nää perunat, laitan tänne nää perunat sitten ensiksi. Perkele, kun se on... Sori. Noin. Kuorissa ne on ne vitamiinit oikein ne hyvät vitamiinit on näissä kuorissa. Tällä tää kuorinta onnistuu näin näppärästi. Tää on kuin päärynää kuoris. Kyllä tää ruoanlaitto sottaa niin pirusti, että ette tiedäkään kuka sottaa tulee. Ei perunata voi lämmittää mikrossa muutamalla minuutilla niin, että lähtee. Ei se vaan onnistu. Ei se vaan kerta kaikkiaan onnistu. Tää ruoanlaitto on vaan tämmöstä aikaa vievää puuhaa. Mikään ei tule luikauksella, niin kuin minä olen sanonut. Mä olen sitä mieltä, että kaikki pitäisi tulla luikauksella, mutta kun ei tule, niin ei tule eikä siitä sen enempää. Sitten nämä perunat halkaistaan kahtia. Noin, nyt ne on kuutioitu ne perunat. Frisbowl. Siellä on ne perunat. Sitten äkkiä levy vaan niin paljon kutoselle kuin olla ja osaa. Ja sitten odotellaan hetken. Sitten odotellaan kun perunat kiehuu. Perunat kiehuu sieltä ja perunat kypsenee siinä. Nyt sitten odotellaan. Ja menee vielä jonkun aikaa kun perunat lähtee kiehumaan ja kypsenemään. Kylläpäs kesti jonkun aikaa, että saadaan kiehuun toi vesi ja saadaan perunat sitten kiehumaan tosta. Taitaa ehkä liian pieni kattila taas käytössä, kun ei tähänkään melkein mahdu noi saakutin perunat, kun niitä on niin runsaasti. On aika pieni kattila taas, olisi pitänyt ottaa taas vähän isompi. Hitto kun mun kattilat on tällaisia, kun mä en vitti ottaa mitään liian isoa taas. Mutta olisi pitänyt ottaa ehkä toisenlainen kattila. Mutta kai tähän mahtuu. Toivottavasti. Kyllä tää on aika hidas nää levyt tässä, ei voi muuta sanoa. Hidasta on. Ei meinaa millään lähteä kiehumaan tää vesi, kun saa odottaa. Niin että lähtee. Hitto kun saa odottaa niin että lähtee. Ei tässä ole koko päivää aikaa odottaa jonkun saakotin perunoitten kiehumista, että ne rupee kiehumaan. Ei tässä ole koko päivää aikaa odottaa perunoitten kiehumista. Tässä on muutakin tekemistä kuin odottaa perunoiden kiehumista. Kohta on ei ole hetken päästä perunat on kypsää ja vielä menee runsaasti aikaa ennen kuin homma on valmis. Ei tästä meinaa tulla mitään, kun ei nää perunat kiehu täällä oikein kunnolla. Heti kun laittaa levyn kakkoselle, niin se rupeaa kiehunta loppuun. Että ei tästä oikein tuu tästä perunan keittämisestäkään yhtään mitään. Kun ei tule mitään, niin ei tule mitään. Mä en rupea sinä itteni kiusottelemaan, että kun ei tuu, niin ei tuu mitään. Tämmössä se on. En ole perunoitten keittäjä, vaan olen perunoitten syöjä. Mä oon yrittänyt keitellä perunoita yli 15 minuuttia tässä ja vieläkään ei kunnolla kattilaa kiehu niin, että lähtee. Mä tiedän mikä siinä, että mä en saa perunoita keitettyä millään. Ottaa koville. Antaa ottaa vaan. Tällaista se on. Kun ei luonnistu, niin ei luonnistu ja that's it. Näihin kuviin ja tunnelmiin.